Morjes tapa vaan, moikka tyypit. Pääsin ihan just äskettäin koulusta. Ja nyt en hetken aikaa kaupungilla pyöriskeleen ja samalla teille jutteleen. Joo, pitäis vähän hellittää noitten riimittelyjen kanssa, mutta niin. Eikä siinä. Joo. En ollenkaan sillä suunnitellut tämän videon tekemistä, mutta tuli vain 1-2 äkkiseltään juolatti mieleen, jotenka päätin sitten ryhtyä kuvaamaan tätä videota. Tämä video on oikeastaan niinku samanlainen niin sanottu aivopieru kuin se pakkanen paukkuu video. Ja se siihen inspiraatio tuli kirjaimellisesti, niin kun uhattiin, niin lähemmäs 40 asteen pakkasella. Iltalehdet, sun muut sivustot lööpeistä ja sitten sääennusteet niin uhkailivat sillä pakkaslukemalla muutaman päivän ja että se piti tulla vielä maanantaiksi, tämän viikon maanantaiksi tänne Lappiin ja keskikautta Etelä-Suomeen 20 astetta yli sen. Ja kuinka sitten kävikään? No, minä kun odottelin, että aamulla olisi ollut niinku yli 30 astetta pakkasta ainakin, niin katin ketarat. Pakkasta oli mitä sanois, no, auton mittari näytti 13. Että sillä lailla. Se niistä pakkasista kirjaimellisesti. Se teki täyskäännöksen. Eikä mulla niinku talvea kautta pakkasia vastaan sinällään. Että on mitään. Varsinkaan pakkasia vastaan ei ole sinällään niinku mitään. Mutta mulla nämä mahtavat luiset nakit paleltuu niinku tosi herkästi ja nopeasti. 20 asteen pakkasella aamulla, kun rupeaa lähtemään niin linkkuasemalle ja kouluun, niin kun rappaan autosta ikkunat, niin näköesteet pois, että voi lähteä ajamaankin, niin mitä siinä menee? Arviolta about-jaralla viitisen minuuttia riippuen miten niin jää on yhteistyöhaluinen, eli kuinka helposti jää lähtee tuosta tuulilasista ja sivuikkunoista niin irti. Mutta kuitenkin niin siinä ajassa niin mun sormenpäät on täysin jo kohmeessa. Että se ei vaadi juuri mitään. Ja niin itkästi siinä mielessä se on ainoa syy, minkä takia mä inhoan talvea ja pakkasia. Muuten talvessa ei ole mitään vikaa. Ja välillä kun katsoo lumimaisemaa, kun puut on ihan lumen peitossa sun muuta, niin se on itse asiassa sinällään omalla tavallaan niin kuin todella kaunis näky. Jotenkin mä oon oppinut niin kuin arvostamaan sitä näkyä, mitä se antaa. Ja sitten illalla, kun alkaa hämärtään, niin ja katulamput päälle tärähtää. Joo, mun piti jo rauhoitella tuota riimittelyä. Mutta kuitenkin niin silloin juuri, kun katulamput on tosiaan päällä ja on melko lailla pimeää, niin antaa semmoisen niinku aavemaisen tunnelman se maisema. Ja se jos mikään niin näyttää oikeesti niinku todella hienolta, upealta, kaunilta, jne. No mä puhun oikeastaan nyt täysin omasta puolestani. Jokaisella on kyseisen asian oma näkemys, oma mielipide, oma makuasia. Niistä ei voi kiistää, tai voi niistä kiistää, mutta se on ihan yhtä tyhjän kanssa. Ja minkä takia se on ihan yhtä tyhjän kanssa?
siitä kiistasta ei koskaan tule loppua. Siinä ei koskaan selviä voittaja, koska jokaisella on oma mielipide. Ja jokainen pysyy siinä omassa mielipiteessä. Mutta jos on sitten niin kuin, jos on näkökanta sen verran laajempikin, että voi harkita mielipiteensä muuttamista tai että näkee ideaa toisen näkökannassa ja että mielipide ideeltä muuttuu, niin mahdollista sekin. Semmoisiakin tapauksia on. Ja itse olen pitkälti tosi niin kuin avarakatseinen. Niin. Mulla on joku mielipide ja sitten joku toinen sanoo toisen mielipiteen ja joku osaa perustella sen todella hyvin, niin sitten mä saatan todeta, että ei perhana, tuossahan on pointtia. Ja sitten niin mun mielipide joko laajenee tai se muuttuu. Siinä ei ole mitään väärää ja inhimillistä hommaa. Ja näin. Mutta jos siitä lähtee vääntämään, niin se loppuu vasta sitten, kun jompikumpi väittelijöistä luovuttaa. Mutta eipä siinä. Ja mä tosiaan, niin nyt kun uhattiin niitä lähemmäs 40 asteen pakkasia, mä oikeesti jopa odotinkin jo sitä, kun sitä niin uhkailtiin. Ja illalla, itse asiassa sinä iltana, kun mä kuvasin se pakkanen paukkuvideota, eli juuri se niin kuin sunnuntai, maanantai tai edeltävä päivä, niin odottelin, että pakkanen kirrii iltaan nähden. Ja se kävikin täällä Kemiissä 27 asteessa mun auton mittarin mukaan. Ja mä, että joo, ennen keskiyötä niin tulee semmonen 30 astetta ja niin poispäin. Mutta se lauhtuikin 26, 25, niin poispäin. Mä, että niin, joo, että se yöksi niin tulee oikein se yli 30 astetta pakkasta. En sitten tiedä, että tapahtuiko niin, koska en ollut katsomassa, koska oli silloin nukkumassa. Mutta sitten tosiaan aamulla, kun oli lauhtunut siihen 13 asteeseen, niin se oli mulle semmoinen, että surprised. Eipä mennäkään niin kirjalle. Teki kirjaimellisen äkkikäännöksen. No, ei haittaa mua. En oikeastaan niin välitä kyseisistä pakkaslukemista niin kuin ollenkaan. Pahin pakkanen, jonka minä koin, oli armeijassa vuosi 2012. Hetkinen. Se taisi olla tammikuuta silloin vielä. Koska meillä oli ampumisharjoitukset silloin. Itse siitäkin on jo mitä 7 vuotta aikaa ainakin, kun mä suoritin armeijan, niin en muista sitä enää niin tarkalleen, mutta kuitenkin ampumisharjoitukset. Ja sitten niin se hetki, että jos ampuu riittävän hyvin, niin saa siitä niin se ampumamerkin, niin poispäin. Ja paljon silloin oli pakkasta. 39,2. Ja mä muistan sen kuin eilisen päivän. Sormet, varpaat, täysin kohmeessa. Ja vaikka me välillä siinä mökissä käytiin lämmittelemässä joku semmonen vartti, niin se aika ei riittänyt mulle niin kuin sormien lämmittämiseen mihinkään, vaikka oli batterissa kiinni, niin se ei riittänyt mihinkään, niin sillä pakkasella ja tosiaan sormet varpaat täysin jäässä kohmeessa ja ne, niin suorittaa ampumaharjoitus silloin koko päivän ja päivän päätteeksi vielä sitten niin se niin sanottu kisa. Jos sitä nyt kisaksi sanotaan, että ketkä suorittaa kultaisen ampumamerkin ja ketkä ei. No siitä mä en ole varma, että kutsutaanko sitä kisaksi vai miksi sitä sanotaan. Mutta
joka tapauksessa. Niin, no, me suoritettiin se, ja mitenkäs meikällä kävi, niin yhtä osumaa vaille täyvät. Oliko se, että 12 osumaa piti maalitauluun saada? Mä sain muistaakseni 11, ja mä suoritin kultaisen ampumamerkin. Mulle siellä niin... Kukahan se siellä sanoo? Olikohan se justiinsa kenraali, kapteeni? Mulla ei ole enää minkäänlaista muistikuvaa, että minkä sotilasarvon herra siellä niin meitä niin kuin silloin veti, tai meille veti sitä ampumaharjoitusta. Siitä mulla ei ole mitään muistikuvaa enää. Mutta kuitenkin niin sanoo mulle, että jos alkaisit harjoittelemaan niin ampumista, niin meikästä voisi tulla aivan pirun hyvä ampuma. Tähtääminen mulla oli aika lailla niin kuin, että ei paha, ei paha. Että musta voisi tulla ihan niinku tosi hyvä ampuja. Mä että jaa, kiitti. Ei kai siinä, mutta enpä mä mitään ampumista alkanut sitten kuitenkaan loppupeleissä harrastamaan. Mutta tosta kehustani oli kyllä imarreltu. Ihan tosissaan. Mutta kuitenkin niin. 39,2 pakkasta sinä päivänä ja ampumaan harjoitus ja saan suoritettua kultaisen ampumamerkin, että jotakin hyötyä siitäkin päivästä kuitenkin oli. Että mikä jottei? Mikä jottei? Ja mikä muu syy on, että inhoan tätä talvea, niin on se, että tämä on niin pirun pimiää aikaa. Elikkä toisin sanoen tämä kaamosaika. Jos täällä, no, missä päin Lappia nyt on se kirjaimellinen täydellinen kaamos, sitä mä en tiedä tarkalleen. Mutta eiköhän se aika lailla koko Lapissa sinällään ole, vaikka ei ole välttämättä niin täydellisesti, mutta on kuitenkin. Mutta niin, tää kaamosaika ja sitten varsinkin tuo syksy, loska-aika. Joo, kiva. Se syksy on ainakin semmonen, ja kevät, kun lumet alkaa sulaamaan, niin juuri se, kun tulee sitä loskaa ja tälleen näin, niin se on kans semmonen aika, josta mä en tykkää en yhtään, mutta ei auta valittaakaan, koska ne kaikki kuuluu näihin vuoden aikoihin ja niihin ajankohtiin. Se autako elää? Mennä ajan mukaan ja tilanteen mukaan ja niin poispäin. Ei auta valittaa, tai voi valittaa, mutta ei se vaikuta mitään mihinkään, niin mitä sitä suottaa tyhjää valittamaakaan. Vaikka kyllä ääntä maailmaan mahtuu, jopa sitä millä ei ole sinällään mitään merkitystäkään, mutta onhan siitä välillä kiva huuella. Siellä sun täällä, animaksä siellä. No, aipa siinä. Tässä oli tämmönen pieni meikäläisen niin jutusteluvideo, joka tuli ihan niinku, idea tuli ihan tyyli aivopieruna, että en suunnitellut tämän videon tekoa ollenkaan, vaan pärähti ihan yllättäen yhtäkkiä mieleeni, että tekasta tämmönen video. Ja näin. Tähän videon loppuun vielä niin
tuli tässä mieleen tuo Kilven biisi. Hetkinen, muistankohan mä nyt niitä sanoja. Mutta heti kun mä aloin kuuntelemaan sen, niin mä muistan kyllä ne sanat, mutta ulkomuistista niin tekee tosi tiukkaa. Tämä ääni taas häviää, niin kuin lähti kesäsää. Tää on taas tätä nerokasta ikävää. Jääteitä lipittää, etsiskellen järkevää. Sävelmää värittämän näkyvää, pimeää. Tähtiä väsyttää, tulis edes talvisää. Alkais se saatanan keli jo lämpemään. Peilikuvan näen, se vasemmalle väristää. Päänsärky hellittää, päämäärä kun hämöttää. Miitän viljan lumen ja jään. Myytävänä sato huurtuneen mielen. Näyttäkää mulle haltijat sään. Heidät sulatan ja hitaasti nielen. Siis hitaasti sulatan ja nielen niinku haltijat, jotka näyttää sään. Okei, mä en niinku tuo osuuden niinku pointtia tai logiikkaa mä en käsitä en yhtään. No tuo nerokasta ikävä biisi, se on muutenkin semmonen mistä mä en niinku saa yhtään siitä sanomasta kiinni, en millään tavalla. Verrataan niinku, tai puhutaan niinku kesästä ja talvesta ja niinku vielä jatkuu toinen säkeistö. Mäen päälle kipeään, sätkää kärimään. Jälkiä jää, mutta jokin tässä mättää. Alkais sydän läpättää, tai ees otan värinää. Täällä on kylmä, takaisin lämpimä. Taas äänet häviää, nälättää, väsyttää. Tää on taas tätä nerokasta ikävä. Särmittäjä sänkyy tuijottamaan TV:tä. Varttiin vuosi kesä, lähden nyt jo talvisää. Onkohan se sitten, että niin, se ei niinku ensiksi, että tulisi se talvisää ja sitten, että lähtisi jo talvisää sitten sen jälkeen, tai en oikein tiedä. Mä en niinku saa tosta sanomasta mistään niinku viitteekään kiinni. Mutta suurin piirteinhän tuo biisi tollainen mennee. Niin tuo biisi tässä yhteydessä niin juolahti mulla myöskin mieleen, kun puhutaan niin talvesta ja tälleen näin, niin tulipa mieleen. Mutta eipä siinä. Tässä oli tämmönen meikäläisen jutusteluvideo. Äkillinen, niin sanottu äkillinen aivopieru, älyväläys, joka vaan juolahti niinku ihan yksi kaksi mieleen, että tekasepa tämmöisen videon. Ja näin. No, nyt on sitten tämäkin video tehty. Ja näin. Että tykätkää tästä videosta ja kommentoikaa omaa mielipidettä talvesta ylipäätänsäkin, niin poispäin. Ja tilatkaa kanavamme ynnä muuta. Ja vielä kerran ynnä muuta. Mutta joo, eipä siinä. Eli palataan seukin videossa taas juttuun. Jolla siihen asti morjetesta tyyppäliit! Okei, mikähän hito tuokin puhumistapa oli? Se kun mä alan leikkimään omalla äänellä ja muutama vähän tuota puhumistapaa. Joo, tyyli yrittää imitoida jotakuta tai jotakin, vaikka mä en osaa imitoida juurikaan oikeastaan minkään vertaa. Jotkut hahmot itse asiassa saattaa mennäkin niukasti, mutta no kuitenkin tässä oli nyt tämä video.
että palataan seukkivideossa taas juttuun. Siihen asti morjentesta.